Hei kaikki, minä olen Mira-Maria Salo. Opiskelen Tallinnan yliopistossa politiikan hallinnon tutkinto-ohjelmassa. Teen mun kanditutkinnon täällä Virossa. Ja nyt kerron teille vähän siitä, miten Viroon pääsee opiskelemaan, mitä mahdollisuuksia täällä on ja minkälaista se opiskeluelämä on. Eli monelle varmaan Viro on maana aika tuttu ja itse en ole ainakaan kokenut minkäänlaista kulttuurisokkia, koska kulttuuri ja valtio on aika samantyylinen. Tässä sitten vähän tietoa ylipäätään, faktatietoa ja sen on ainakin itse huomannut, että erittäin edistyksellistä ollaan tuolla e-kansalaisuuden ja verkkotoiminnan kannalta. Eli kaikki on tehty helpommaksi ja byrokratian määrä on pienempää kuin mitä Suomeen verrattuna. Ja just kulttuurisokkia vähentää se, että olosuhteet on aika samanlaisia ja koen, että tosi turvallinen paikka ainakin Tallinnaan asua ihan suomalaiselle opiskelijatytölle. Ja on sanottu, että startup-yrityksen taivas on Tallinna ja Viro, että täällä on helppo perustaa oma yritys ja nopeaa. Study in Estonia on fyysisesti sijaitsee tuolla Helsingissä, mutta netistä löytyy äärettömän paljon tietoa ja se on ihan se ensimmäinen nettisivu toi studyinestonia.ee tai .fi, josta kannattaa etsiä tietoa näistä koulutusmahdollisuuksista. Jos löytyy jotain kysyttävää, tulee mieleen joku kysymys, mistä haluaa eritoten saa vähän spesifimmän vastauksen, niin sitten voi lähettää ihan sähköpostia tuonne finland@studyinestonia.ee osoitteeseen. Korkeakoulutus Virossa. Mahdollisuuksia on monia. Englanninkielisiä opinto-ohjelmia on tosi monia myös. Itse opiskelen siis englanninkielisessä tutkinto-ohjelmassa. Ja se on yllättävän helppoa se englanniksikin opiskelu, jos vaan kokee, että haluaa panostaa siihen. Ja siinä sitten oppii sitä englanninkieltä samalla kanssa älyttömän paljon lisää. Kansainvälistä on opiskelu Virossa. Meidänkin koulussa kansainvälisiä oppilaita on joka puolelta maailmaa ja olen tutustunut tosi moniin eri kansallisuuksiin ja näin sitten oppinut myös paljon itsestäni, koska olen oppinut paljon uusista kulttuureista. Akateeminen vuosi, eli kouluvuosi, koostuu kahdesta lukukaudesta, syys- ja kevätlukukaudesta. Ja molempien lukukausien perässä sitten on se koeviikko, jolloin tentitään näitä kokeita ja suoritetaan kaikki suoritukset siihen lukukauteen liittyen. Ja opintopisteinä on nuo eurooppalaiset opintopisteet. Yksi opintopiste vastaa noin 27 tunnin työpanostusta ja yhteen akateemiseen vuoteen mahtuu noin 60 opintopistettä. No sitten opintojen suorittaminen maksaa Virossa ja ne opintomaksut vaihtelee tosi paljon eri ohjelmissa. Eli voi joutua maksaa noin 3000 euroa lukuvuosi tai sitten jopa noin 11 000 euroa per lukuvuosi tai enemmänkin. Ja sitten taas sitä vähän kompensoi se, että elin- ja asumiskustannukset on paljon halvempia kuin Suomessa. Asuminen on erittäin halpaa verrattuna Tallinnan keskustassakin itselläni on asunto. Asun kaverin kanssa kahdestaan kaksi, jossa maksan 275 euroa kuussa vuokraa. Ja ruokalasku aina kun käy ruokakaupassa, niin vieläkin hämmentää se, kuinka halvalla pääsee viikon ostoksissa. Eli se sitten vähän helpottaa sitä taloustilannetta. Ja Kelahan tukee opiskelijaa myös ulkomailla täällä Virossa samalla tavalla kuin Suomessakin. Eli opintotukea pystyy hakemaan ihan internetistä. Ja jos on jotain kysyttävää, niin voi tietenkin mennä aina Kelan toimistoonkin kysymään tai soittaa ihan sitten sinne palveluun. Puhelinpalveluun ja asumislisää myös saa ja pystyy hakemaan. Ja myös velkaa tai opintolainaa siis pystyy hakemaan myös Suomelta. Sitten stipendejä ei hirveämmin ole haettavissa, mutta esimerkiksi jos hakee viron kieleen tai kulttuuriin liittyviä opiskeluita oppimaan, niin sitten pystyy hakemaan stipendiä Viron valtiolta. Ja jos päätyy tekemään maisterin tutkinnon täällä, niin siihen sitten löytyy vähän erilaisia stipendejä vähän enemmänkin.
Eli voi tehdä englannin kielellä vaikka kanditutkinnon täällä ja sen jälkeen jatkaa maisterin tutkintoon. Tai voi myös vaikka tehdä kanditutkinnon Suomessa, jonka jälkeen tulla ulkomaille tekemään sitten se maisterin tutkinto. Yliopistoja on useampi, jotka tarjoaa englanninkielisiä ohjelmia Virossa. Niitä on julkisia ja niitä on yksityisiä. Löytyy taidetta, hallintoa, oikeustieteitä, lääketieteitä, kauppatieteitä, monenmoisia. Ja pääyliopistokaupungithan siis Virossa on Tallinna ja Tartu. Ja tässä on näitä yksityisiä kouluja, eli Estonian Business School. Löytyy myös Helsingistä, kyllä löytyy myös Tallinnan yliopiston toimipiste Helsingistä. Eli ei tarvitse tulla edes Lahden tälle puolelle tekemään opintoja virolaisessa koulussa. Ja sitten löytyy myös IT-puolta ja lisää kauppatieteitä. Hakeminen on helppoa. Tuolla Dream Apply-sivustolla siellä löytyy myös paljon tietoa ylipäätään näistä koulutusohjelmista. Se on tosi hyvä sivu ja siellä pystyy vertailemaan näitä erilaisia ohjelmia. Ja sinne kun tekee sen oman hakemuksen, niin sitä pystyy tallentaa ja pystyy muokata sitten myöhemmin uudestaan ennen sitten viimeistä lähetystä. Eli silloin kun hakee, niin täytetty hakemus tietenkin pitää olla ja erilaisia asiakirjoja vaaditaan, kun haetaan ulkomaille. Ja nämä asiat vaihtelee vähän, mihin ohjelmaan hakee, joten on tosi tärkeää tarkistaa noi hakemusvaatimukset ennen kuin olettaa ja tuulettaa, että on päässyt kouluun. Että onko varmasti lähetetty se YYA-todistus ja onko varmasti lähetetty se englannin kielen todistus. Joihinkin kouluihin vaaditaan sisäänpääsykoe, toisiin ei vaadita. Joihinkin kouluun vaaditaan vaikka haastattelu, kuten itse tein haastattelun Skypen välityksellä Suomessa. Joihinkin kouluihin vaaditaan englannin kielen taitotodistus. Ja joihinkin taas riittää se, että on kirjoittanut tarvittavan hyvin ylioppilaskirjoituksissa. Tästä löytyy lisää tuolta Finbrit-sivustolta infoa. Hakeminen maksaa, mutta sitten kun miettii taas sitä, että Suomessakin jos menee tekemään vaikka pääsykokeen johonkin toiseen kaupunkiin, niin maksaahan sekin, että matkustat sinne toiseen kaupunkiin toisella puolella Suomea. Eli itse tein koko hakemusprosessin, pystyin tekemään kotoa internetin välityksellä. Tarkkana pitää myös olla hakuaikoihin liittyen. Itse hain vasta heinäkuun aikana, mutta joissakin kouluissa hakuaika on jo keväällä samaan aikaan kuin Suomen yhteyshaut. Tästä löytyy lisää sieltä Dream Apply-sivustolta. Sitten opiskelijaelämä Tallinnassa ja etenkin Tallinnassa ja Virossa ylipäätään on erittäin kansainvälistä ja erittäin rentoa ja ihanaa aikaa ja erilaisia järjestöjä, jotka tarjoavat kaikenlaista toimintaa, löytyy monia ja myös sitten koulun ulkopuolelta ja opiskelijaelämän ulkopuoleltakin löytyy vaikka mitä vapaa-ajan mahdollisuuksia. Siinä vielä tärkeimmät sivustot ja tosiaan tuonne finland@studyinestonia.ee sähköpostiin voi laittaa kysymyksiä, jos tuli jotain mieleen ja haluaa sitä asiasta vielä tarkemmin keskustella. Kiitoksia paljon, että kuuntelit. Toivottavasti nähdään täällä Viron puolella.